Toivotan teille Jumalan armoa ja rauhaa. Kiitoksia siitä, että olette halunneet lähteä kanssani psalmien äärelle. Ja jos Jumala suo, näin saamme jatkaa seuraavien viikkojen aikana keskiviikkoisiin. Hyvä Jumala, kuulkoot ne rukoukset, joissa olette pyytäneet siunausta näille kokoontumisille. Jeesus opetti psalmeja ja psalmien teologian opetuslapsilleen. Kumpa Herramme tekisi nytkin niin? Tämä on rukouksemme, kun käymme psalmeja lukemaan ja tutkimaan. Luukkaan evankeliumin luvussa 24 jae 44 on näin. Jeesus sanoi heille, tätä minä tarkoitin, kun ollessani vielä teidän kanssanne puhuin teille. Kaiken sen tuli käydä toteen, mitä Mooseksen laissa, profeettojen kirjoissa ja psalmeissa on minusta kirjoitettu. Sana psalmi tarkoittaa laulua ja ylistystä. Psalmit muodostavat laulujen kokonaisuuden. Psalttarin, laulukirjan. Sellaisena se on toiminut niin Vanhan testamentin, Israelin kuin kristillisen kirkon Jumalan palveluselämässä. Psalmit on kirjoitettu alun perin hepreaksi. Se on juutalaisuuden Jumalan palveluskieli. Herrammehan puhui ainakin kolmea kieltä. Synagogassa opittua hebrean kieltä ja sitten oli se puhekieli aramea ja tarvittaessa hän puhui myöskin kreikkaa niin kuin Uudesta testamentista näemme. Psalmit ovat säilyneet meidän aikaamme asti. Vuonna 1956 löydettiin Qumranista laaja psalmikäärö arkeologisissa kaivauksissa. Siinä oli yhteensä 48 psalmia. Kun noita psalmeja luettiin ja tutkittiin, huomattiin, että ainakin ne tarkasti vastaavat niitä psalmeja, joita me tänään luemme Raamatusta. Ainakin 2000 vuotta teksti on säilynyt tarkasti samana. Miksei siis jo 1000 vuotta aikaisemminkin? Meidän on hyvä muistaa, että juutalaiset mustasukkaisen tarkasti vaalivat pyhiä kirjoituksia. Niin, että konsonantit ja vokaalit olivat paikallaan ja sanat tulivat tarkasti kopioiduksi yhä uusiin ja uusiin kirjakopioihin. Niinpä esimerkiksi hebreankielisestä tekstistä löydämme merkittynä vaikkapa Vanhan testamentin keskikohdan. Se on yksi vav, hebrean vav-kirjain. Meistä se näyttää pilkulta. Joissakin Raamatun painoksissa se on painettu tummemmalla, koska juuri tuo kirjain vatsaa tarkoittavassa sanassa on Raamatun Vanhan testamentin keskikohta.
Uudessa testamentissa psalmeihin viitataan yleensä kreikankielisen septuagintan. Se on siis Uuden testamentin kreikannos. Sehän kreikkahan oli Uuden testamentin se alkukieli sen mukaan. Kuka kirjoitti psalmit? Vanhassa testamentissa on paljon runoa ja laulua. Punaisen meren ihmeen jälkeen Mooses ja kansa lauloivat Herralle. Toinen Mooseksen kirja 15. Debora ja Baarak virittivät voittolaulun. Tuomarien kirja 5. Hanna rukoili ja ylisti Jumalaa saatuaan lapsen, Samuelin, hartaan odotuksen jälkeen. Ensimmäinen Samuelin kirja 2. Daavid lauloi valitusvirren saatuaan tiedon Saulin ja Joonatanin kuolemasta. Toinen Samuelin kirja 1.17. Kuningas Hiskian laulu syntyi sen jälkeen, kun hän oli toipunut kuoleman taudista. Jesaja 38. Profeetta Habakukin rukousvirsi on hänen kirjansa luvussa 3. Ja sitten on kokonaiset runon ja laulun kirjat, korkea veisu tai laulujen laulu ja psalttari eli psalmien kirja. Useimmissa psalmeissa on otsikot ja tekijät. Daavid mainitaan tekijänä 73 psalmissa. Koorahilaiset 11 psalmissa. Aasaf mainitaan psalmin tekijänä 12 kertaa. Heeman, Eettan ja Mooses ja Saloma, kullakin heistä 1. Sitten on psalmeja, joiden alkulähde ei ole tiedossa. Niitä on kaikkiaan 51. Ne ovat vähän kuin meidän virsikirjamme arkkivirsiä. Tekijä ei ole tiedossa. Näistä 51 kuitenkin mainitaan Daavidin psalmeiksi psalmi 2 ja 95 Uudessa testamentissa. Ensimmäisen aikakirjan luku 16 kertoo, että Daavid organisoi temppeliveisaajien kuoron ja koulun. Perustaja itse Daavid oli musiikkimies ja runokirjailija. Näin saamme Raamatusta ymmärtää. Aasaf ja hänen sukunsa musiikkikoulu saattoi hyvinkin huolellisesti koota perustajan lauluaineiston. Myöhemminkin alan osaajat ja tietäjät huolehtivat psalmien alkuperätietojen luotettavuudesta. Esimerkiksi luen psalmista 88 alkujakeet, ymmärtääksemme, miten tarkkaa tuo lähde haluttiin kertoa. Koorahilaisten psalmilaulu laulun johtajalle, kuorolauluna laulettavaksi, esrahilaisen Heemanin virsi. Näin ilmaistiin tuossa psalmissa 88 psalmin alkuperää. Jos alkulähde ei ollut tiedossa, sitä ei myöskään kerrota. Otsikot näissä psalmeissa ovat siis
alkuperäisen inspiroituja ja joka tapauksessa luotettavia historian perinnettä ilmaisevia. Näin uskoessamme olemme hyvässä seurassa. Jeesus todistaa Daavidin olleen Pyhän Hengen innoittama, esimerkiksi psalmissa 110, laulaessaan ja kirjoittaessaan. Jeesuksen ja fariseusten keskustelusta ilmenee, että Jeesus piti psalmien tekijäkirjoituksia oikeina ja tosina. Jos Jeesus piti niitä esimerkiksi Daavidin kirjoittamina, kyllä kai mekin voimme pitää. Psalmin 110 jaetta 2 on lainattu yli 20 kertaa Uudessa testamentissa. Ehkä etsin sen psalmin 110 jakeen 2. Kuullaksemme, mikä tuo näin usein lainattu psalmijae on. Herra, Sionin valtias, ojentaa sinulle hallitsijan sauvan. Ulottukoon sinun mahtisi myös vihollistesi yli. Koko alkuseurakunta yhtyy ylistämään Jumalaa Pyhän Hengen innoituksesta, jonka Daavid sai psalmissa 2. Sitä tänään tutkimmekin. Ja jota psalmia ei edes otsikoida Daavidin tekemäksi. Luen tuon alkuseurakunnan ylistystilanteen apostolien teoista luvusta 4. Miten psalmia käytettiin. Apostolien teot 4. Jakeet 24-25. Pietari ja Johannes ovat päässeet juuri kuulusteluista omiensa siis seurakunnan luo. Kertoneet, mitä ylipapit ja kansan vanhimmat olivat heille sananeet. Ja sitten apostolien teot 4:24 jatkuu. Sen kuultuaan kaikki alkoivat yhteen ääneen rukoilla Jumalaa. He sanoivat, valtias, sinä joka olet luonut taivaan ja maan ja meren ja kaiken mitä niissä on. Sinä olet antanut Pyhän Henkesi puhua palvelijasi Daavidin, meidän isämme suulla. Miksi pakanat raivoavat, kansat punovat turhia juonia? Näin alkuseurakunta rukouksessaan ja ylistyksessään käyttää psalmia, joka kerrotaan Daavidin psalmiksi Pyhän Hengen innoittamana. Tässä samassa Raamatun kohdassa saamme myös selityksen sille, mitä Pyhän Hengen innoitus ja Raamatun inspiraatio merkitsevät. Toki muissakin Raamatun kohdissa tätä meille selitetään. Yksinkertaisesti sitä, että tässä tapauksessa Daavid saa sanan sanoman ja kenties vielä sävelenkin Pyhän Hengen innoittamana. Milloin psalmit sitten kirjoitettiin? Ensin lyhyesti kirjoitustaidon historiasta, josta vielä nyt 2000-luvulla on saatu lisää tietoa ja varmuutta. Kuka keksi aakkoset?
Äänikirjoitus keksittiin nykytiedon mukaan Siinailla 1800-luvulla ennen Kristusta. Protoseemiläisen eli kanaanilaisen heimon parissa. Foiniikkialaiset omaksuivat foneettisten aakkosten käytön näiltä protoseemiläisiltä. Sehän merkitsee muun muassa sitä, että Mooses oppi kirjoitustaidon Siinailla. Niinä 40 vuoden aikana, jolloin hän oli paossa, muistatte sieltä Egyptistä sen surmatyön tehtyään. Kirjoitustaito siis keksittiin 400 vuotta ennen Moosesta, jos Mooseksen vaikutusaika on ollut siellä 1450 ennen Kristusta molemmin puolin. Voimme psalmeista sanoa 1000 vuotta ja yksi laulukirja. Psalmi 90 on Mooseksen, Jumalan miehen rukous, ja siten ajalta 1440 ennen Kristusta. Psalmi 137 puolestaan on syntynyt pakkosiirtolaisuuden aikaan Babylonian virtojen varsilla 500-luvulla ennen Kristusta. Ja psalmi 126 pian sen jälkeen persialaisajalla. Siis Mooseksen, Jumalan miehen rukous, psalmi 90, noin 1450 tai 40 ennen Kristusta. Ja sitten pakkosiirtolaisuuden aika 586-539 ennen Kristusta. Tuohon väliin mahtuu lähes 1000 vuoden aika. On myös raamatun tutkijoita, joiden mukaan yhdenkään psalmin sisältö ei edellytä ajoitusta maanpakolaisuuden jälkeen, siis Babylonian pakkosiirtolaisuuden jälkeen. Entä psalmien sisältö? Psalmit ovat syntyneet Israelin kansan, Jumalan palveluselämän ja yksittäisten ihmisten elämäntilanteissa. Psalmit kirjoitettiin, sävellettiin ja toimitettiin ja koottiin kokoelmiksi. Kokoelmat yhdistettiin 5 kirjaksi, vähän samaan tapaan kuin Toora, eli Mooseksen kirjat ovat 5 Mooseksen kirjaa. Psalttarissa 5 psalmien kirjaa. Psalmeissa kirjat 1, joka käsittää 41 ensimmäistä psalmia, ja kirja 2, joka käsittää psalmit 42-72, sisältävät Daavidin laatimat psalmit ja liittyvät Daavidin elämään ja jakamattoman monarkian, eli jakamattoman valtakunnan, jolloin pohjoinen Israel ja eteläinen Juudea olivat vielä yhtä maata. Tuon jakamattoman maan elämään ja aikaan, niihin yhteyksiin. Sitten psalmien kirja 3 käsittää psalmit 73-89. Niihin sisältyvät Aasafin
Koorahilaisten sekä Heemanin ja Eettanin virret. Aasaf oli Mooseksen ja Sipporan pojan Gersomin perhekunnasta. Aasafin Daavid asetti yhdessä Heemanin ja Eettanin kanssa johtamaan ylistystä. Ja 288 leeviläisen laulajan kuoroa. Kuka tahansa tämän päivän kanttori olisi varmaan tosi innoissaan, jos saisi johtaa 288 laulajan kuoroa. Se oli suur kuoro. Aasafin perhe mainitaan usein Raamatussa, erityisesti aikakirjoissa. 12 psalmia on omistettu Aasafin perheelle. Ne ovat siis tuossa psalmien kolmannessa kirjassa muun muassa. Koorahilaisten laulut samaisessa psalmien kolmannessa kirjassa ovat tummasävyisiä. Johtuneeko isä Koorahin synkästä historiasta? Siitä on kerrottu toisen Mooseksen kirjan kuudennessa luvussa. Koorah oli Jisharin poika, Mooseksen ja Aaronin serkku. Hän nousi kapinaa Moosesta vastaan, ja häneen liittyivät Ruubenin sukukunnan johtajat. Tästä kertoo neljäs Mooseksen kirja, luvut 16 ja 17. Koorah ja hänen kannattajansa, jotka olivat nousseet kapinaan, he paloivat. Jälkeläiset muodostivat temppelilaulajien kuoron. Koorahilaisille nimikoituja psalmeja ovat 42-49 ja sitten vielä 84, 85, 87, 88. Kirja 4, psalmien kirja 4 käsittää psalmit 90-106. Laulut ylistävät Jumalaa ja hänen kuninkuuttaan, kansan huomattavimpien johtajien Mooseksen ja Daavidin johdolla. Ja vihdoin kirja 5 sisältää psalmit 107-150. Jumala on tuonut kansansa takaisin pakkosiirtolaisuudesta. Psalmit on koottu pakkosiirtolaisuuden jälkeen, ehkä Esran ja Nehemian vaikutusaikana. Maanpaosta palanneita sanotaan juutalaisiksi, koska enemmistö heistä kuului Juudan heimoon, ja he asettuivat Juudeaan. Suuri osa muista heimoista jätti käyttämättä paluumahdollisuutensa, ja heistä muodostuivat niin sanotut hajalla asuvat. Tällaisen sanan löydämme esimerkiksi Jaakobin kirjeen ensimmäisen luvun alusta. Psalmien kirjat päättyvät ylistykseen. Psalmit 1 ja 2 muodostavat johdannon, ja psalmit 149, 150 eli kaksi viimeistä loppuylistyksen. Psalmit ovat Vanhan testamentin teologian summa, Vanhan testamentin sydän. Psalmit yhdessä Jesajan kirjan kanssa ovat eniten lainattuja Vanhan testamentin kirjoja Uudessa testamentissa. Historia, kansan vaiheet ja ihmiselämän kohtalot antavat puitteet pelastushistorialle, jonka ytimessä ovat Jumalan teot ja ihmisen ja Jumalan persoonallinen kohtaaminen ja suhde. Psalmit ovat käytännöllistä, tosi elämän koettua teologiaa,
sanoisimme kokemuskristillisyyttä. Niissä on mukana koko ihminen, järki, tahto ja tunne, koko mieli. Itsepetos on päättynyt, naamarit on riisuttu, poissa on torjunta ja ihminen on tosi sitä, mitä hän oikeasti on. Joskus on sanottu, että ihminen on tosi vain haavoissaan. Psalmien lukeminen ja ymmärtäminen tapahtuu kolmella tasolla. Ensinnäkin niillä on syntytilanteensa. Yhteiskunnallis-Jumalan palveluksellinen ja yksilöllinen aikalaisyhteys. Toiseksi, psalmeissa on profeetallinen uusi ymmärrys ja sovelluksen laajennus pakkosiirtolaisuuden ajan jälkeen. Ja kolmanneksi, psalmit saavat Uuden testamentin antaman tulkintahorisontin Jeesuksen ihmiseksi tulon, ristin kuoleman ja ylösnousemuksen jälkeen. Kristus-sanoma on psalmeissa jo niiden alkuperäisessä sisällössä. Psalmit puhuvat Jeesuksesta ja sinusta ja minusta. Kauttaaltaan psalmit julistavat, että Jumala on ja Jumala on hyvä. Psalmien kanssa haluamme pitää viimeiseen saakka kiinni näistä. Jumala on ja Jumala on hyvä. Silloinkin, kun elämässämme on sellaista, että meidän on todella vaikea uskoa, että Jumala on tai ainakaan, että hän on hyvä. Jumalan pyhyyttä ei voi erottaa hänen hyvyydestään. Jumala on valitun kansan ja kaikkien kansojen ja koko luomansa maailman kaikkivaltias Herra. Jumalan hyvyyden ja pyhyyden taustaa vasten asettuu myös se meitä hämmentävä, ehkä loukkaavakin pyyntö, jossa hurskas rukoilee rangaistusta ja kostoa pahoille ja väärille. Jumalan ja rukoilijan itsensä vihollisille. Hän ei tosin ota kostoa ja tuomiota omiin käsiinsä, vaan jättää ne Jumalalle. Rukoilija ikään kuin valitsee puolensa. Koska Jumala kerran tuomitsee vanhurskaasti ja poistaa pahan, eikö hän tekisi sitä jo pian, tuntuu rukoilija odottavan. Tämän lyhyen johdannon jälkeen menemme psalttarin ensimmäiseen kirjaan. Ja silloin psalmi 1 on meitä siinä ensimmäisenä vastassa. Huomaatte, kelle on Raamattu mukana, että yläpuolella lukee ensimmäinen kirja. Psalmit 1-41 ja sitten on psalmi numero 1. Sillä on laitettu otsikoksi tässä viimeisessä Raamatun kielellemme käännöksessä kaksi tietä. Vaihtoehdot, kaksi tietä. Vanha Raamatun käännös, joka itselleni ja varmaan meille monille on tutumpi, siis 33 ja 38, otsikoi tämän ensimmäisen psalmin
vanhurskas menestyy, jumalaton hukkuu. Mielestäni, jos sillä nyt on mitään merkitystä, mielestäni tämä nykyisen Raamatun käännöksen saama otsikko Kaksi tietä on parempi. Sillä sana menestys, siis vanhurskas menestyy, se sana menestys voi ohjata ajatuksemme harhaan. Nämä psalmien saamat otsikot eivät ole siis Raamattua itseään, vaan käännöstyön yhteydessä annettuja. Se, mitä psalmi 1 kertoo jumalattomasta ihmisestä, sen sanoo psalmi 2 Jumalaa vastaan kapinoivasta kansasta. Jollakin tavalla nämä kummatkin ovat tavattoman ajankohtaisia psalmeja. Psalmit tuntevat ihmistä ja elämää liian syvältä luvatakseen menestystä, ainakin sellaista, jota me ihmiset tavallisesti menestyksenä pidämme, luvatessaan menestystä uskovaisille. Niinpä jo psalttarin toisen kirjan, se joka alkaa psalmista 42, sen toisen kirjan psalmit alkavat sellaisilla psalmeilla, joissa rukoilija on masentunut ja levoton ja pyytää pelastusta jumalatonta kansaa vastaan petollisten kynsistä. Mutta emme nyt kiireeri eteenpäin niin pitkälle. Pysyttelemme nyt psalmissa 1 ja sitten vielä psalmissa 2. Hyvä on sen osa. Ja se vanhempi Raamatun käännös sanoi, autuas se mies. Autuas, taivas onnittelee. Muistamme, että Jeesus aloitti vuorisaarnansa samalla sanalla autuas. Tässä se on korvattu sanoilla, hyvä on sen osa. Psalmit alkavat kuvauksella, joka jakaa ihmiset toisaalta autuaisiin ja hyväosaisiin ja toisaalta jumalattomiin. Tätä eroa ei voi eikä saa häivyttää. Tästä muun muassa Herran apostoli Paavali kirjoittaa voimakkaasti. Eroa ei saa häivyttää. Autuaan hyvä osa sanotaan sekä kielteisesti että myönteisesti. Ei vailla jumalattomien tavoin, ei astu syntisten teille, ei istu pilkkaajain parissa. Siinä hyvää osaa kuvataan kielteisesti. Näin ei. Ja sitten vaan löytää ilonsa Herran laista, tutkii sitä päivin ja öin. Tämä ei vaella, ei astu, ei istu, ei kuvaa synnittömyyttä. Huomaamme ensimmäisen jakeen porrastuksen. Jumalattomien arvot. Vanha käännös sanoi neuvot, ei vailla jumalattomien neuvossa. Tässä sanotaan nykyisin jumalattomien tavoin. On siis kysymys elämän arvoista ja elämän tavasta. Sitten astutaan tietoisesti Jumalan käskyjä rikkovien teitä, ei astu syntisten teille. Ja pilkkaajien parissa ollaan Jumalaa vastaan taistelevien joukoissa ja jo
etulinjassa. Näin ikään kuin porrastaen kuvataan, mitä jumalattomuus merkitsee. Autuas, se hyväosainen, siis eroaa jumalattomasta arvoissa ja periaatteissa, jotka ohjaavat sitten käyttäytymistä, eli astumista ja istumista. Toisin sanoen sitä, mihin jalat vievät, missä ovat ystäväsi ja niin edelleen. Viime päivinä onkin paljon puhuttu asiasta, esittele minulle ystäväsi, niin minä kerron, millainen sinä olet. Sitten autuas ja hyväosainen kuvataan myönteisesti. Löytää ilonsa Herran laista, tutkii sitä päivin ja öin. Hän on kuin puu vetten äärelle istutettu, joka antaa hedelmän ajallaan. Siis autuas kuvataan Herran lain rakastajana. Hän löytää ilonsa Jumalan laista, tutkii sitä päivin ja öin. Hänellä on ihmistä suurempi ja viisaampi neuvonantaja. Meidän luterilaisuudessa olemmekin korostaneet sitä, että me emme rakenna ihmisen, siis ihmisen ymmärryksen, tunteen, tahdon, ihmismielipiteiden varaan. Emme rakenna ihmisen varaan, vaan Jumalan sanan varaa. Daavidin päivinä tuo laki oli Toora, eli 5 Mooseksen kirjaa. Meille se on pyhä Raamattu, vanhan ja uuden testamentin kirjoitukset. Et ehkä vaella jumalattomien tietä ja istu pilkkaajien seurassa, mutta rakastatko Jumalan sanaa? Apostoli Paavali sai tuhoisan ruttotaudin, eli julkisen pilkkaajan nimen, mikä viittaa psalmin 1 ensimmäiseen jakeeseen. Juutalaisten mielestä nimittäin apostolin suhtautuminen Tooraan, eli 5 Mooseksen kirjaan, oli kyseenalainen. Hurskaan juutalaisen tuli eristäytyä. Oikeastaan sana fariseus tarkoittaa eristäytyjä. Hurskaan juutalaisen tuli eristäytyä pakanoista ja omistautua Tooralle. Oli rappiininen sanonta, missä on kaksi kokoontuneena ja he eivät keskustele Toorasta. Silloin kyseessä on pilkkaajien kokous. Jeesus kuitenkin hakeutui syntisten seuraan ja söi ja joi heidän kanssaan. Äsken sanoin, että vuorisaarna alkaa samalla autuassanalla. Vuorisaarna on iloisen erilaisuuden ylistys. Niin, että se erilaisuus ei tarkoita eristäytymistä, vaan se tarkoittaa sitä, että on erilainen. Kristityillä on sanoma, heidät on kutsuttu todistajiksi. Jos he sopeutuvat ja mukautuvat ja samaistuvat tämän maailman menoon, he kadottavat sen sanomansa. Tai se ei ainakaan enää ole uskottava, koska he elävät jumalattomien tavoin. Mutta jos he kadottavat ihmiset niin, että he eristäytyvät, eikä heillä ole enää yhteyttä ihmisten kanssa, heillä ei ole kenelle he todistaisivat, kenelle he
sanoman veisivät. Ei ole siis kysymys eristäytymisestä, vaan siitä, että olkaa iloisesti erilaiset. Myönteinen kuvaus hurskaasta jatkuu. Jeesuksen esittämällä arviointiperusteella, muistatte, hedelmistään puu tunnetaan. Ja niin psalmi jatkaa, hän on kuin puu vetten äärelle istutettu. Se antaa hedelmät ajallaan, hedelmän ajalla. Hyvän osan saanut on kuin vedestä, eli Jumalan sanasta voimansa saava puu. Hedelmällinen, ikivihreä ja menestyvä. Ei villi ja itsensä omistava, vaan istutettu ja sellaisen omistama, joka sitä vaalii ja hoitaa. Kuinka hurskas janoaakaan sielunsa menestystä. Nyt löydämme sille menestyksellekin oikean sisällön, kun sanomme, hurskas janoaa sielunsa menestystä. Ei ulkonaista ja maallista tavaraa ym. On sielumme kannalta parempi, että olemme köyhiä, riistettyjä ja vainottuja. Samoin kuin jumalattomien onneen on kätketty kirous, uskovan ristiin, menetyksiin ja suruihin sisältyy siunaus. Näin saarnaaja Spurgeon kirjoittaa. Koettelemukset ovat suuren puutarhurin hoitoa. Vetten äärelle istutettu, se sai varhaisessa kristillisessä teologiassa merkityksen kasteena. Kristityt ovat panneet toivonsa Jeesuksen ristiin ja sitten astuneet kasteen veteen. Heidän todistuksensa on lakastumaton lehti aina Herran tuloon saakka. Jumalattomat ovat kuin tuulen ajamat akanat. Mistä tulevat, miksi ovat ja minne menevät? Toisaalla Raamattu kuvaa heitä vedettöminä lähteinä, sadepilvinä, jotka tuulen puuska hajottaa, näin toisessa Pietarin kirjeessä. Sellaiset jättävät taakseen vain erämaan, vanhurskasten joukossa ja seurakunnassa heitä ei nähty. Tuomio antaa heille kerran sen, mitä he täällä halusivat, osan omassa joukossaan. Niin Herran omien kuin jumalattomien tie päättyy kerran vääjäämättä määränpäähänsä. Kummatkin tiet vievät vääjäämättä sinne. Psalmi 2, Herra ja hänen voideltunsa. Kohta helluntain ihmeiden jälkeen Pietari ja Johannes joutuivat suuren neuvoston kuulusteltavaksi. Ankarien uhkauksien saattelemana heidät kuitenkin vapautettiin. Syntymästään saakka ramman yli 40-vuotiaan miehen parantuminen oli innostanut kansanjoukon ylistämään Jumalaa ja nostanut opetuslapset suosioon. Kun Pietari ja Johannes vapautettuina palasivat omiensa joukkoon, alkoi seurakunta rukoilla juuri tämän psalmin 2 sanoilla. Ja samalla todettiin, että Pyhä Henki on puhunut tämän psalmin
sanat Daavidin suulla. Tähän jo aikaisemmin viittasin apostolien tekojen 4. lukuun, jakeisiin 21 ja sitten 23-31. Juuri näin on käynyt, he sanoivat. Tässä kaupungissa Herodes ja Pontius Pilatus liittoutuivat pakanoiden ja Israelin kansan kanssa pyhää palvelijaasi Jeesusta vastaan, jonka sinä olet voidellut. Ja me luemme psalmista, miksi kansat kapinoivat, kansakunnat juoni ja punovat. Miksi kuninkaat nousevat kapinaan, hallitsijat liittoutuvat keskenään, Herraa ja hänen voideltuaan vastaan. Siis noin 1000 vuotta myöhemmin alkuseurakunta lukee näitä psalmin sanoja ja näkee ne profeetallisena ja toteutuneena siinä omassa hetkessänsä. Me luemme psalmissa 2 messiaanista psalmia. Sen historiallinen syntytilanne on Betlehemissä syntyneen Iisain 10 lapsesta nuorimman, Daavidin, joka nimi muuten merkitsee rakastettu, Daavidin voiteleminen koko Israelin kuninkaaksi. Tästä kertoo Samuelin kirjat meille. Se on se historiallinen tilanne. Se liittyy siis juutalaiseen temppeliteologiaan. Sen mukaan Jumalan omaksi pojaksi siinä voideltiin Daavid Israelin kuninkaaksi ja Jumalan omaksi pojaksi tuon temppeliteologian mukaan. Seuraavassa jotakin Daavidista, jonka elämän tarinasta voi lukea 1 Samuelin kirja 16 viiva 2 Samuelin kirja 24. Jos viikon aikana jaksatte ja ehditte, niin voitte vaikka lukea. Daavid hallitsi kuninkaana yhtenäistä, siis pohjoisen Israelin ja eteläisen Juudan valtakunta. 40 vuotta. Noin vuosina 1012-972. Tullaan siis vuosissa niin kuin suuremmasta pienempään, koska ollaan ennen Kristusta. Siis sanotaan siinä 1000 ennen Kristusta, siinä vuosituhannen vaihteen molemmin puolin. Jumalan ja kansan voidattu kuningas Daavid oli henkilökohtaisesti ahdistettu ja vainottu pakolaisena ennen kuninkuuttaan 10 vuotta. Ja hän johti kansaa, joka oli sitten viholliskansojen eli pakanoiden uhkaamana. Daavid oli suurilla ja monilla luontaisilla ja Pyhän Hengen lahjoilla siunattu mies. Hänen aikanaan ja johdollaan Jerusalem vallattiin valtakunnan pääkaupungiksi. Kaupungista käytettiin myös nimeä Saalem ja Sion, Jerusalem. Juhlallisuuksin liiton arkku, me olemme ehkä enempi oppineet sanomaan liiton arkki. Arkku tuotiin juhlallisuuksin kirjat Jeremiasta Jerusalemiin uuteen telttaan eli ilmestysmajaan. Menestyksensä huipulla Daavid lankesi raskaasti. Hänen katumuksensa oli yhtä syvä kuin hänen syntinsä olivat raskaat. Hänestä sanottiin, että hän oli Israelin nöyrin mies, vaikka istui sen valtaistuimella. Raamattu sanoo Daavidia Jumalan mielen mukaiseksi mieheksi. Hän pyrki kaikessa toteuttamaan Jumalan tahtoa.
Raamattu ei salaa Daavidin lankeemuksia ja niitä seuranneita rangaistuksia. Daavid oli soturi, paimen, runoilija, muusikko, valtiomies, pappi, profeetta ja kuningas. Hän on yksi Kristuksen esikuvista Vanhassa testamentissa. Jeesusta ei niinkään sanota Abrahamin, Jaakobin tai Mooseksen pojaksi, vaan Daavidin pojaksi. Psalmin 2 profeetallinen sisältö on Jeesus Kristus. Jumalan ainosyntyinen poika, Herra ja vapahtaja. Messias voideltu. Ja psalmi kysyy nyt, miksi asettua Jumalaa ja hänen voideltuansa Jeesusta vastaan? Mitä sellainen hyödyttää? Jeesukseen on historian ja sinun elämäsi koordinaattiristi asetettava. Muutoin harhailu on loputon ja lopulta jää vain suuri kysymysmerkki. Häneen on elämän koordinaattiristi asetettava. Kun psalmi 1 asetti meidän eteemme 2 tietä ja sitten valinnan, onko tiesi hurskaan Jumalaan uskovan tie vai jumalattoman, kuvaa psalmi 2 kokonaisten kansojen valinnan. Jumala ja hänen tahtonsa vai kapina Jumalaa ja hänen voideltuaan ja sanaansa vastaan. Merkillinen kapina ja suoranainen viha Jumalaa ja kaikkea häneen liittyvää kohtaan kulkee vahvana juonteena historiassa. Vai kuinka muuten on selitettävissä Jeesuksen, juutalaisen kansan ja kristittyjen kärsimystie? Jo paratiisista alkaneesta luodun kapinasta luojaansa vastaan on yhtenä taisteluhuutona ollut. Heitämme pois ikeemme, katkomme orjuuden kahleet. Jae 3. Heitämme pois ikeemme, katkomme orjuuden kahleet. Koska Jumala, Jumalan käskyt ja kristillisyys nähdään ja koetaan ihmisen elämää ja onnea rajoittavina ja nykyisin jopa vahingollisina, sairastuttavina ja rikollisina. Näin siitäkin huolimatta, että ateistiset Jumalan kielteiset kokeilut vaikkapa lähihistoriassa itäisessä naapurimaassamme, Kambodžassa, Kiinassa ja niin edelleen. Nämä järkyttävät kokeilut ovat johtaneet pettymyksiin ja jopa miljoonien, ehkä yli 100 miljoonan ihmisten kärsimykseen, julmuuteen ja ylisukupolviseen rappioon. Niin uskovaisten kuin epäuskoistenkin suuri kysymys kuuluu, miksi Jumala antaa kaikenlaisten diktaattorien ja katastrofien riehua? Jos Jumala on kaikkivaltias ja jos hän on rakkaus, miksei hän poista pahaa maailmasta? Näinkin voisimme psalmin 2 miksi kysymyksen lukea. Miksi kuninkaat nousevat? Miksi kansat kapinoivat? Raamatun ja psalmienkin vastaus tuntuu olevan kolmiosainen. Kaikella on aikansa. Ensinnäkin, nyt on Sionin kuninkaan, tähtemme ja puolestamme ristillä kärsineen ja ylösnouseen, kuoleman voittajan Jeesuksen aika. Pelätkää, palvelkaa. Ylistäkää, tervehtikää, suudelkaa häntä.
Kaikella on aikansa toisekseen. Jumala on armollinen, kärsivällinen, pitkämielinen meitä kohtaan, koska hän odottaa, että kaikki tulevat pelastukseen. Hän poistaa kaiken pahan, ja sillä on jopa varattu oma paikkansakin, mutta hän ei ole tehnyt sitä vielä. Hän tekee sen, meillä on lupaus siitä. Mutta hän on pitkämielinen meitä kohtaan. Jos hän poistaisi pahan tänään vaikkapa ennen 8:30 uutisia, kuinka moni meistä olisi vielä 10:00 aikaa? Siis paha ei ole vain meidän ulkopuolella, vaan se löytyy meidän omasta puserostamme. Sen aika tulee, mutta se ei ole vielä, koska Jumala odottaa. Hän on pitkämielinen, että kaikki tulisivat pelastukseen. Ikuisen taivaan rinnalla on 1000 vuottakin lyhyt ohikiitävä hetki. Nyt ovat nuo hetket. Ja kaikella on aikansa. Vielä ei amorilaisten syntivelka. Lainatakseni Raamatun sanaa. Amorilaisten syntivelka ei vielä ole täysi. 1 Mooses 15.16. Ensimmäiset kristityt lukivat psalmin 2 Jeesuksen ylösnousemuksen riemun innoittamana. Nyt Kristuksella on kaikki valta, eikä tarvitse pelätä maailman vihaa ja ihmisten vainoja. Jeesus sanoi, minulle on annettu kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Pisidian Antiokiassa pitämässään saarnassa Paavali viittaa psalmiin 2, kun hän puhuu Jeesuksen ylösnousemuksesta, apostolien teot 13. Ilmestyskirja 12 kuvaa Jeesuksen valtaa taivaassa. Jeesuksen erityisasemaa korostaa hebrealaiskirja 1.5 vetoamalla tähän psalmiin 2 sen jakeeseen 7. Myöhemmin hebrealaiskirja yhdistää Kristuksen korotuspsalmit 2 ja 110. Psalmin 2 sanat, sinä olet minun poikani, lausuttiin Jeesukselle hänen kasteensa yhteydessä. Ilmestyskirja näkee psalmin 2 sanoman toteutuvan Jeesuksen taivaallisena valtana ja voimana maailmassa, jonka vallan hän jakaa omiensa kanssa. Ilmestyskirja 2:19. Psalmi 2 päättyy kehotukseen ylistää Jumalan voideltua. Tervehtikää poikaa hänen voideltuaan, suudelkaa häntä. Tämä onkin ajan ja ikuisuuden suuri päämäärä, Jeesuksen ylistäminen. Jumala loi maailman ihmistä varten ja ihmisen itseään varten, nauttimaan Jumalasta ja hänen lahjoistaan ja sanomaan, kiitos. Se ei toteutunut vanhassa maailmassa. Lankeemus ja synti pilasi sen. Mutta se toteutuu sitten, kun Jumala luo uudet taivaat ja uuden maan. Mutta ei enää luo uutta ihmistä. Sen, joka pelkää Jumalaa, ei tarvitsekaan enää pelätä mitään muuta. Ja kuten sanottu, taivaassa ei ylistetä hyvästä yhteistyöstä Jumalan ja ihmisen kesken, vaan Jeesuksen täytetystä työstä. Ihminenkin on silloin sellainen kuin Jumala jo luomisessa hänen tarkoitti olevan. Ensimmäinen psalmi puhui syntisistä ihmisistä, niin uskovaisista kuin jumalattomista.
Toinen psalmi puhuu syntisten vapahtajasta, suuresta Herrastamme. Yhdessä nämä psalmit ovat esipuhe ja johdanto psalttariin, eli psalmien kirjaan. Hiljennymme rukoukseen. Herra, me ylistämme ja kiitämme, että meillä on sinun pyhä sanasi. Sen äärellä saamme hiljentyä, pysähtyä. Sen äärellä saamme virvoittua. Eikä se ole vain niin kuin mikä tahansa kirja, joka kertoo meille jotakin. Se on myös sinun työvälineesi, sinun tekosi, jonka kautta sinä vaikutat ja annat sen, mitä sana lupaa. Tee hyvä työsi meidänkin elämässämme ja kohdallamme. Meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen armo, Isän Jumalan rakkaus ja Pyhän Hengen osallisuus olkoon kanssamme nyt ja aina. Aamen.